Moikka! Tervetuloa itsensä johtamisen priorisointi- ja suunnittelumoduuliin. Tämän moduulin tavoite on lisätä sulle kokonaishallinnan tunnetta ja tunnetta siitä, että sä teet juuri niitä merkityksellisiä sulle ja sun tavoitteisiin liittyen lisäarvoa tuovia tehtäviä. Mä itse toimin liiketoimintajohtajana ja myös näiden asioiden valmentajana, mutta siinä liiketoimintajohtajan tehtävässä mä oon päivittäin näiden priorisointi- ja suunnitteluasioiden edessä. Kuinka priorisoida järkevästi strategisesti merkittäviä asioita ja pitää koko ajan pitkät ja lyhyet valot samanaikaisesti päällä. Ja niinpä mä toivonkin, että mä tässä introssa pystyn tarjoamaan sulle myös sellaista samaistumispintaa ja kollegiaalista tukea. Nyt kun me lähdetään miettimään priorisointia ja suunnittelua ja niitä omia mikrotekoja tähän liittyen, niin mä pyydän, että lähdet ihan ensimmäisenä kirkastamaan itsellesi olemassaolon tarkoituksesi. Miksi sä olet olemassa juuri siinä organisaatiossa, missä sä työskentelet? Mikä on se sun oma rooli ja se sun ydintehtävä? Tutkitusti ne organisaatiot menestyy, joiden henkilöstö ymmärtää oman roolinsa strategian toteuttajana ja ymmärtää sen organisaation strategian. Ja tämä luonnollisesti tietysti vaikuttaa vahvasti myös työntekijäkokemukseen. Silloin kun me ymmärretään, että mikä mun oma rooli on suhteessa tämän organisaation strategiaan, miten ne mun tavoitteet linkittyy tämän strategian onnistumiseen, niin silloin on tosi vahva motivaatiovaikutus. Kun meillä on se olemassaolon tarkoitus kirkastettu, niin sen jälkeenhän me lähdetään syömään sitä fanttia pienissä palasissa. Eli kun me puhutaan priorisoinnista ja suunnittelusta, niin sehän lähtee tietysti meidän vuositavoitteista ja joissain tapauksissa pidemmänkin aikavälin tavoitteista. Mitä mun on tarkoitus saavuttaa? Mikä tuo sen valtaosan niistä tuloksista? Jos Pareton laki pitää paikkansa, että 20% meidän työtehtävistä tuo 80% tuloksista, niin mikä on itse asiassa se, mihin mun kannattaa keskittyä? Vuositavoitteina tavoitteet usein vaikuttaa isoilta, mutta kun ne lähtee purkamaan kuukausitasolle ja viikkotasolle, niin me huomataankin, että hei, ne on ihan tehtävissä. Ja tämä selkeys auttaa meidän mieltä orientoitumaan ja ankkuroitumaan. Me tarvitaan selkeyttä ja suuntaa, ja silloin kun me ollaan pilkottu meidän tavoitteet näin selkeästi, niin ne alkaa osittain automaattisesti ohjata meitä. Eli mieli alkaa ohjaamaan meidän tekoja ja auttaa myös sitten niissä priorisointikohdissa tekemään niitä järkeviä valintoja meidän tavoitteiden näkökulmasta. Eli mielen ankkurointi ja mielen orientoiminen on yksi tärkeä keino priorisointiin ja suunnitteluun liittyen. Visuaalisuus liittyy myös vahvasti mielen ankkurointiin ja orientointiin ja sen selkeyden tuomiseen. Avokonttorissa, kun meistä valtaosa nykyään työskentelee, niin me ei välttämättä enää automaattisesti hyödynnetä visuaalisuutta niin paljon. Mutta se on hirmuisen hyvä keino vahvistaa meidän priorisointi- ja suunnittelutaitoja ja sitä kyvykkyyttä. Ja niinpä mä toivonkin, että sä mietit, että miten sä voisit sun vuositavoitteet nyt pilkottuna kuukausi- ja viikkotasolle visualisoida. Voisit sä tehdä niistä vaikka screensaverin, näytön säästäjän, tai laminoidun kortin, jota sä kannat sun muistikirjan tai tietokoneen välissä. Tai jos sulla on seinätilaa käytössä, niin voisitko sä tehdä kampanseinän, johon sä saisit luotua ne vuositavoitteet kuukausi-viikkotasolla. Kampanseinässä sä saat näkyviin myös hyvin sen edistymisen. Vuositavoitteet voi usein meille vaikuttaa hirmuisen suurilta möhkäleiltä, mutta sitten se on tosi makeata nähdä, kun me huomataan, että hei, näinhän me edistytään. Me ollaan saatu tollaisia pieniä askeleita eteenpäin ja vuositavoitteet on aivan tehtävissä. Eisenhowerin matriisi on myös yksi visuaalinen keino, jota voi hyödyntää. Ja siinähän on tarkoitus tarkastella niitä omia tehtäviä 2 akselin valossa. Onko ne strategisesti merkittäviä ja kuinka kiireellisiä ne on. Ja välillä kun ihmiset käyttää Eisenhowerin matriisia, niin ne toteaa, että kaikki mun tehtävät on strategisesti merkittäviä ja kiireellisiä. Niin silloin on hyvä myös kriittisesti vielä tarkastella sen oman roolin kautta. Että onko ne nimenomaan mun roolin kautta strategisesti merkittäviä ja kiireellisiä, vai voisinko mä esimerkiksi delegoida niitä. Eli aktiivinen päätöksenteko ja aktiivinen delegointi on tosi tärkeä keino ja taito ja kyvykkyys priorisointiin ja suunnitteluun liittyen. Ja sitä meidän tulisi harjoituttaa tässä ajassa paljon.
ja todennäköisesti paljon enemmän kuin kukaan meistä tällä hetkellä edes tekee. Eli valtaosa meistä on semmoisen jatkuvasti pyörivän kiirepyörän selässä. Vaateita tulee, pyyntöjä tulee, ad hoc tehtäviä, isoja juttuja yhtäkkiä putkahtaa pöydälle, omat suunnitelmat menee täysin uusiksi. Silloin kun meillä on kirkkaana mielessä se, että mitkä on mun tavoitteiden kannalta ne merkittävimmät tehtävät ja kiireellisimmät tehtävät, niin silloin meillä säilyy fokus. Ja silloin se auttaa myös meitä priorisoimaan ja sanomaan myös välillä sitä eitä ja delegoimaan jollekin muulle, jonka rooliin se enemmän kuuluu. Ja tässä on sitten yksi toinen tosi tärkeä keino priorisointiin ja suunnitteluun liittyen, eli sosiaalinen tuki. Me yksilöt ollaan kaksiloita, eli me tarvitaan sitä sparraustukea, me tarvitaan sitä toista ihmistä siihen, että meille tulee perspektiiviä. Mitkä näistä kaikista maailman asioista onkaan ne kaikkein tärkeimmät, mihin mun kannattaa laittaa paukkuja? Ja oliko tämä edes enää tärkeää? Tarviiko mun priorisoida tätä ylhäälle mun listalla? Eli hae aktiivisesti sparraustukea omalta esimieheltä, kollegoilta, sidosryhmäkumppaneilta. Ja tähän liittyy tietysti myös tärkeänä osana deadlinein käyttö. Suunnitelmia on vaikea tehdä, jos ei meillä ole deadlinea. Ja tietysti kysymys kuuluu, että jos ei ole deadlinea, niin onko se tehtävä silloin relevantti? Onko sillä mitään merkitystä, jos mä vaikka jättäisin tämän tehtävän tekemättä? Minkälainen vaikutus sillä on meidän strategian onnistumiseen? Miten se näkyy puolen vuoden päästä, jos mä en sitä tekiskään? No, toki meillä on paljon sellaisia tietyissä toimintaympäristöissä varsinkin, jossa meillä ei välttämättä tehtäville ole deadlinea, mutta niille kannattaa sellainen asettaa, koska se johtaa muuten loputtomaan lykkäämiseen. Harva meistä on niin sisältä vahvasti orientoituva ja motivoituva, että tekee sen työn rivakasti, vaikka sille ei ole deadlinea. Eli joko päätä itse, mikä se deadline on, ja perustele itsellesi, miksi se on juuri se deadline, jotta sä et sitä lähde lykkäämään, tai sitten hae sosiaalista tukea. Hae esimieheltä sparrausta siihen, tai jos se työ tehdään asiakkaalle tai jollekin sidosryhmän jäsenelle, niin pyydä deadline sieltä. Silloin sä sitoudut siihen. Näiden lisäksi yksi keskeinen keino myös priorisointi- ja suunnittelukyvykkyyden kehittämiseen on jatkuva oppiminen ja jatkuva reflektointi. Tässä ajassa, kun me ollaan sen kiirepyörän selässä, niin meidän olisi tosi tärkeää pysähtyä viikoittain katsomaan taaksepäin sitä viikkoa, miten hyvin mä onnistuin. Mitkä on ne mun kaikkein tärkeimmät tehtävät ja mitä mä olin ajatellut edellisellä viikolla, että mä teen tällä viikolla. Onnistuinko mä siinä? Ja mistä se johtuu, että jos mä en onnistunut? Ja mistä se taas johtuu, että mä onnistuin? Ja jos onnistun, niin varmasti ainakin yksi syy on se, että on selkeänä se oma tarkoitus, omat tavoitteet pilkottuna kuukausi- ja viikkotasolle. Ja sitten on harjoituttanut aktiivisesti aktiivista päätöksentekoa, aktiivista delegointia, on visualisoinut, on hyödyntänyt sosiaalista tukea. Ennen seuraavaa logesessiota mä toivon, että sä vähintään yhtä näistä keinoista, eli oman olemassaolon tarkoitus, mielen ankkurointi ja orientointi, visuaalisuus, aktiivinen päätöksenteko, aktiivinen delegointi, sosiaalinen tuki ja jatkuva oppiminen, jatkuva reflektointi, niin vähintään yhtä näistä kokeilet, hyödynnät, sparrat jonkun kanssa ja katsot, minkälaisia vaikutuksia sillä on. Me parannetaan meidän omaa työmaailmaa pienin teoin. Ei tarvitse tehdä näitä kaikkia, mutta lähde miettimään vähintään yhtä näistä ja kokeilemaan, miten se toimii sulla. Kiitos.